Hello! Vähän rupee tuntuu siltä, että se ruvetaan lähestymään lopun alkuja. Ei vaikka varsinaisesti mitään hälyttävää ei tapahtunut vielä, mutta tässä on nyt aikamoinen nousu pitäisi suorittaa, tai jotenkin tuntuu vaan, että nelinpelisaivat sulle käy hassusti, jos tää jatkuu tätä samaa rataa. Nyt pitäisi ainakin riittää resursseja. Vasallit on laitettu, tai penttilät on laitettu ojennukseen, josta voi niinkin sanoa. Nyt on vaan sitten tää halinallit sun muut kaverit aika pitkälti uimassa riveleihin. Kosmiset tervehdykset, indeed. Kuten huomaat. Tämmönen pienoinen ongelma menossa tässä. Mikäs helvetin läjä siellä on keskellä? Se on niinku tuntematonta aluetta. Onko teillä aikaa puhua Jeesuksesta? No ainakin jos täältä meidän galaktit kysyy, tai universumit kysyy, kun nämä kaikki jotain hihkuleet. Kaikki tahtoo puhua niiden omista Jeesuksista, niin siinä tapauksessa ehkä. Joo, tää ei nyt oikein hyvältä vaikuta monessa mielessä, koska meidän käppi on tällä hetkellä täys. Edelleen noin Vasallit on tällä hetkellä ihan niinku siis ok teoriassa. Niillä ei ole nyt minkäännäköiset niinku hirveet huudot menossa tuolla noin. Okei. Okay. Siellä on joku Pri-FTL-roto, mikä on noussut jo avaruusaikaan sen raidan nimestä. Siellä on joku suojeltu. Luokka siellä. Täältä poistettiin meidän halinalle barrieri, koska se ei selkeästikään toiminut, koska ne resetit vaan tuli siitä läpi ja kylmästi. Resurssien kanssa menee tällä hetkellä ihan helvetin hyvin. Kaikki on ihan heittämällä plussalla. Nyt pitäisi vaan oikeasti ruveta sitten pumppaamaan aika pitkälti battleshippeja. Sun muita. Täällä ollaan aika butthurt vieläkin, mut on se huomattavasti parempi kuin hetki sitten samassa paikassa. Että. En tiedä. Mä en pysty oikein jakamaan noita omiksi sektoreiksikaan, koska heti jos mä annan niille vähänkin autoriteettiin, niin sit musta tuntuu, että ne vaan keikkaa sieltä niinku rupee taas haluamaan itsenäisyyttä sun muuta, mut mun pitäisi jotenkin päästä leviämään täältä jotain kautta. Tossa on seuraava ihan niinku teoriassa toimiva etenemispaikka. Tossa on 18 pisteen Continental World, mutta ellei me tietysti tehdä tosta niinku kerran vastaan näistä omaa sektoria, että antaa noit saa sit olla vielä omassa. Mä en tiedä, onko keravalaiset vielä valmiita siihen. Kyllä se on vähän pakko. Se on melkein pakko tässä saman tien. Tässä laittaa vähän colon chipia ja pari niininen class battleshipia sieltä tulee kans. Toivotaan parasta, pelätään pahinta. Toivottavasti toi ei kuulu hirveen kovaa tonne striimiin, kun selkeesti joku poraa tuo mun yläkerrassa kirjaimellisesti joku poraa siellä.
Research complete. Share the burden. Se voisi olla ihan kätevä kyllä kans. Maksaa 1,70 influenssia kuukaudessa. Nyt taas niin parantaa slave-systeemeitä, mitä meillä ei oo. Symbol of Unity. Se voisi helpottaa jossain mielessä ehkä. Ehkä me otetaan toi Mountain Range pari muualta sitten vielä kuitenkin. Osaatko joku peliguru suositella peliä viikon laneille? No. Overwatch voisi tietysti olla aika hype, jos te haluatte porukalla pelata ja tötöillä sun muuta. Ja jos te haluatte strategisoida, niin Stellaris on aika hyvä. Sitäkin voi pelata multiplagerina. Someone used a mining laser from orbit. Approximately 5,000 years ago to carve a large body of writing into the surface of Verdiex 5. Massive scripts covers a large portion of the planet's upper hemisphere and appears to be a short story chronicling the difficult life of an alien mercenary. Fascinating. Fucking, simply fucking fascinating. Neljä henkilöä mökille pelailemaan. No siis, Stellaris. Jos te pystyt sieltä ottamaan yhteyden internettiin, mitä on kyllä vähän epäilen, niin sit se ehkä se Overwatch on vähän niin pois siitä, mutta Stellaris voisi olla kova multiplayer-peli. Ei ole ihan vieläkään noin meikäläisen alueella. Stellaris vaan ehkä vaatii myös, no en mä tiedä, jos te kaikki niinku aloitatte samaan aikaan ja sitten opitte siinä niinku keskenään, niin tässä on ihan semitoimivat tutorialitkin. No niin, taas. Taas tiedemiehiä kuolee. Tiedemiehiä kautta tiedennaisia. Industry materials. Long lifespan. Ei ole helppoa tää ihmiselämä, kun nää on vaan jotain kenäisiä 90 vuotta vähän päälle elinikäisiä. Niin, Left 4 Deadit voisi olla kans ihan hauskoja tietysti multiplayerina pelata porukalla saman paikan ääressä. Se on kyllähän totta. Alinalle taas lentelee tuolla ympäriinsä. Rocket League. We have detected the presence of a primitive alien civilization on Narfuba. They appear to be a later stage of Bronze Age. Ja taas joku Bronze Age. Pitäisikö mun niinku mukaan osaa kirjoittaa toi? Se on tuolla. Anomaly found. Anna sen anomalyn olla. Resetti administration declares halinallet niitten raivaliksi. Mitä jos me tehdään jotain niinku semmoista niinku backroom dealia vähän noitten halinalleen kanssa silleen, että hei, jos te tuette mun sotaa noit vastaan, niin... Mut ne ei vissiin vieläkään oo. Pidä meitä juuri minään. Anne plussan puolella nytte. Differing war filosofista tulee sikana miinusta.
kyllä ei ne kyllä tuu suostuu siihen. Se vois kyllä teoriassa olla ihan hyvä asia, jos mä niinku aion jossain vaiheessa ruveta rysemään näitten Reset ja Administrationin dudeen kanssa. Tällä hetkellä on edelleenkin overwhelming ja superioria, mut teknologialeveliltä equivalent. Mä en sinne kattoo, mikä on tilanne. Taas resurssit full. Jumalauta. Me tuotetaan niin paljon sähköä sun muuta, että... Pientä mikromanagerausta taas näitä. Kerro, ei mitään kloonishippeja. Spaceportteja vaan. System survey complete. Mä en oikeesti tiedä kuinka lähelle noita warloneita mä oikeesti haluan mennä täällä, koska... Se voi olla, että jossain vaiheessa vähän ärähtää, jos mä menen hengailemaan vielä lähelle niitten mestoin. Taas noin. Mä en ymmärrä, miten noin haljanonat levii noin satanan nopeasti. Haljanalle super strong leviämään. Keep talking, nobody explodes. Ihan hauska kansi, mutta mä suosittelen, että tulostatte niinku fyysisesti niitä ohjekirjoja. Se ei ole ihan sama homma lukea sitä jostain iPadista tai läppäriltä sitä, että... Sitten menee vähän osa sitä fiilistä, jos tekee niin. Eli jonkun pitäisi vaivautua tulostamaan niitä manuaaleja paperille. Se on se oikea tyyli pelata Keep Talking Nobody Explosion. Olisiko pelimies vetää tuohon väliin joku spacei tohon väliin, ettei ne saa yhdistettyä tota niin helposti. Ois aika pelimiesveto, mutta mä en tiedä, olisiko se niin hirveän fiksu. Ocean World ja Tundra World. Ocean World voisi olla ihan näppärä. Voitais laajata useimmille mestoille. Kuinkas paljon tää nyt tulis maksamaan sit, jos mä haluaisin... Krakaum. Kolmosen kolonaista. 48. Ei tuo paskaakaan. Siellä kyllä paljon. Noin mä saan kaikki poistettua tosta. Jos mä laitsin tohon noin. Se olisi parempi. Jos toi oli niinku... Kerava Prime toi aikaisempi, pitää laittaa ihan niinku Tikkurila Prime tänne sitten. Kerava ja Tikkurila voi tulla semmoseen yhtenäiseen sektoriin sitten. Mun on pakko saada semmonen niinku pieni elintila täältä itelleni talteen ennen kuin noin halinallet ja orlonit sit blokkaa mut ja kokonaan tunne lopullisesti. Construction complete. It must be done.
Research complete. Minkä kuvernööri kuoli? Nelipeli Prime. Vittu, Nelipeli Prime kuvernöörejä kuolee niinku oikeesti viikon välein tyyliin. Ja sit täällä ois taas penttilädude vaan. Tietyks tää jotain superhyvää? Se ois pitkä ikäinen kaveri. Tein oikeesti Nelipeli Prime ei tuu hirveesti kasvamaan enää, niin mä en välttämättä tarvii tota niinku safkaa niin hirveesti. Nelipeli Prime rupee olemaan aika niinku tapissa aika pitkälti. Taitaa olla suht huonot työolosuhteet Nelipeli Primella. No niin, kai nyt kun tos on kaikki nää tänne penttilät sun muuta aina itkemässä vieressä. Point fence. Barrier point fence, why not? Tuo venataan, että toi tikkurilla Prime tulee tuolta toimintaa. Tääkin on niinku just niitten puolella. Ärsyttävää. Jeei! Jossain vaiheessa tikkurilla korso yhdistyy. Jossain vaiheessa mä saan tänkin tosta noin. Kuten sanottu, kyllä tämä tästä. Taas on saatanut tapissa. Construction complete. Jei, korsot ja tikkurilat yhdistäytynyt. Niin, no se on tietysti aina yhtä hauskaa, että jos tuota rupee vaan asentelemaan epämääräisiä Linux-distroja siellä keskenään ja koetatte konfata niistä siistein. Kuulostaa sika hyvältä idealta illanvietteeltä. Tässä nyt triplitit nyt rupee taas keulia. Ei ne kyllä rupee keulia vielä, mutta ne on kyllä vähän saltoja vieläkin. Kämään, eikö toi mukaan on mun alueella oikeesti? No niin, se nyt on jopa meikäläisen alueella. Comfort and prosper. Toki on niinku millin päässä mun alueelta. Noniin, Dojaki tuli just ja just meikäläisen alueelle. Colony established. Monthly influence -10%, energy rates -10% system. Yeah. Teoriassa mun tekis mieli laittaa niinku Pentulasta ja Birbitistä oma itsenäinen valtio, mutta sit taas ne on kyllä varmaan sen verran vitun herkkiä kavereita räjähtämään, että mun ei välttämättä kannata. Periaatteessa muuten tehdä näistä oma sektori, mutta sit mä en tiedä luotas mä hirveästi siihen noitten kykyyn toimia itsenäisesti tuolla. Kun nää kuuluu kaikki jo yhteen omaan tämmöseen perversiin liittoonsa täällä näin, niin siitä ei oikein hirveästi pysty enää.
sielläkään kuin niinku yhdet populaatiot kaikista näistä. Red Leaders maksaa muun muassa vitusti. Suppress Media maksaa huomattavasti vähemmän, mutta... En mä silti käytä niin hirveästi hittiä tossa noin, että mulla on mikään kiire varsinaisesti vaikuttaa tohon ylimääräisyyteen niin vitusti. -10% molempiin noita, kun mulla on niitä enemmän kuin lakisallia. Kuka vittu nyt kuoli? Se on vittu tosissas. Eikö se ole vaikka kenraali, kuka kuoli? Niin... Ei kuollut kukaan tärkeä henkilö, siis toisin sanoen. Pitää varmaan rakentaa... Spatcheportti. Spatcheportti-tikkurilaan pitää myös puolustusarmeijoita hommata tikkurilaan, niin mä oon vitusti. System survey complete. Paskartelemaan näitä aktiivisia vitun tulivuoria sun muita pois täältä jaloista pyörimästä, että tikkurilla pääsee kukoistamaan. Tuo tarvii lisää populaatiota tonne. Tuohon pistä hydrofoniksia, mutta menen sut sinne niin kasvattamaan sitä. Kyllä tämä tästä. Pikkuhiljaa ruvetaan taas kasvattamaan tätä meidän laivastoankin täällä. Se laittaa parit niininen class battleshipit taas tulemaan. Eiks toi nyt mukaan oo mun alueella? Ei. Vittu. Se on hyvin lähellä mun aluetta, mut se ei tarvii tarpeeks mun alueella. That's a dick move. Me... hengaamaan Keravalle. Tai ainakin muualle ihan sun. Anomaly found. Kyllä on, mä eilen just eilen askartelin nää loppuun, tai tää niininen class battleshipit. Siellä on kuullut vähän armoret-torpedoita. Noit voisi tietysti vaihella, mutta mä en kyllä ikinä hirveästi nähnyt aiheelliseksi vaihella niitä. Small short range transmitter has been logged at the surface of Dinab 1. It appears to be an ancient survey marker placed there eons ago to mark out large deposit of precious metals. If the miners it was meant for evidently never arrived as the deposit is still there. Kudaa. Research complete. Devastaattori. No, tietysti mä saan just noin devastaattoritorpedot sit valmiiksi. Paljon maksais päivittää. Niin ennen class battleshipit devastaattoritorpedoilla. Kuinka paljon parempia ne on kuin armored torpedot. 20-27. Ei hirveesti.
tonne kyllä average damageltä on kyllä jonkun verran parempia. Että... Hinta vähän nousi. Tarvii lisää poweria. Sitten vaan päivittää noin kaikki. Ei maksa kuin 55. Päivittää kaikki. Ai, mä voisin kyllä päivittää kaikki muutkin noin vitun. Tietysti. Täälläkin vielä vanhaa teknologiaa, se on Medium Space Torpedo. Näihin voisi kyllä olla ehkä asiallista vaihtoa. Paitsi mä ehkä haluan noit largeja just nimenomaan. Medium, yksi mediumi tai kaksi smallia. Luotan mun tietokoneen tota... päivittämiskykyihin. Noniin, vittu vaalit on taas tulossa nyt, jos mä en haluis, et nää... Kaikilla muilla on jo niinku tekemistä. Ainoastaan tää... Alejandro Batista olisi täällä niinku vapaana. Mutta se on separatistisympatizeri. Ihan sama, ei kauan aikaa enää sitä varmaan jaksa toitottaa sitä itsenäisyyttä. Luottokorkeus siihen. Vaikka se nyt voittaisikin sen saatanan vaalin taas. It's fine. Batista on edelleen ruuleri, sama jätkä. Ei päästy sieltä vieläkään eroon, mutta ei siellä ollut mitään hirveän hyviä vaihtoehtoja siinä tilalle, niin... Mennään sitten vittu separatisti kuvernöörillä eteenpäin. Sitten taas lisää vähän vauhtia, koska ei selvästikään tapahdu mitään hirveän mieltä räjäyttävää. Mene pois sun penttiläpropagandan kanssa. Jos se maksaa 100 influenceja.
Jossain vaiheessa on kyllä pakko saada siihen tilanteeseen, että nämä pystyy itse hoitamaan itseään. Voin tehdä näistä niinku oman sektorin, mutta se aika ei ole vielä. On vieläkin liian solteja siitä. Että mä ehkä tapoin ne kaikki. Ihme nynnyi. Miksi ne vaan olet niinku iloisia mun puolestaan? Kyllä safkaa vaikka muille jakaa. Tikkurilas kova meno. Mut ei huomattu, että tarpeeksi populaatiota. Nyt ollaan taas vähän siinä tilanteessa, venataan milloin kaikki räjähtää käsiin. Taas. Siminissä on jotain kämäsiä rotuja. Research complete. Se on yhdistelmäsektori, missä pääjärjestelmä on nelinpelin dojallista porukkaa ja penttilätsinnistä kanssa. Mä en pysty laittaa tohon tosta mun pääplaneetasta. Osaa mitään. Ainakaan mielestäni. Mun mielestä just nimenomaan tota pääsysteemiä ei pysty liittämään. Tai niinku jakamaan sektoriksi. Empire Capital cannot be added to a sector. Mut sit taas keravalaiset ois niinku kyllä lojalisteja. Ja tikkurilalaiset todennäköisesti myös. Niin, se voisi olla osa, jos mä jakaisin esimerkiksi ton niinku Keravan ja ton tota Triblitin sinne. Koska Triblitit on ainoat, missä on nyt niinku, tässä on kolme populaatiota, näissä molemmissa on vaan yksi. Judas MacPetturi on tuo. Tätkin, eikö Judas MacPetturi ollut Keravalla nimenomaan? Joo. Niin toi olisi nimenomaan Keravalla toi meininki. Tää mä seivaan. Seivaan ja mä testaan. Katsotaan mitä se niinku toimis. Tai sit vois tietysti laittaa vaan pelkästään niinku tikkurilla ja kerva omaksi sektorista on noin. Sit ne vaan... Niin, no, sillähän se hoituis, mutta... Tikkurilla ja kerva ja niitten lähiympäristö omaksi sektoriksi. Vantaa, toisin sanoen. Nyt on vaan tuohon keskelle jää sit tää niinku tää on tää vitun huono alue niin sanotusti. Sit niille tietysti pitää antaa vähän resurssejakin sinne. Research complete. Ja sinnekin Assanet on liideri, mut sielläkin on vittu ainoastaan penttiläläinen vapaana. Tää voi päätyä hyvin huonosti. System survey complete. Construction complete. Tää voi päätyä hyvin huonosti. Tai huonosti, jompikumpi. Kannattaa mitenkään.
Orbital Hydroponics Farms, tuo voisi olla kyllä näppärä. Naval kapasiteetti 10% kuulostaa vielä paremmalta. Research complete. No niin, resetit ja Pentel Confederation. Pentel Confederation on tää. Ja tää on resetti. Mä ajattelin, että halinalle, että noin olisi ruvennut tappeleen, mutta ei sentään. Cruiser Assembly ja Impulse Trust. Tuossa olisi 23 kibaleen planeetta, se on 12 kibaleen, tuo on 22 kibaleen. Observatori. Hyvää perjantaita. Powerful sensor arrayta can be added to the structure of orbital spaceports to provide excellent sensor coverage of the surrounding region of space. Sure, why not? Pitäisikö mun laajentuu tästä niinku taas tonne päin? Toi voisi olla aika sexy times. Siellä on kuitenkin vähän... Osaaks tikkurilalaiset jo rakentaa? Aini miten mä voin komentaa niitä rakentaa, kun mä tein niistä oma systeemi. Nelipeli Prime ansaitsee tommosen systeemin tonne. Construction complete. Elämme jänniä aikoja, ystävä hyvä. Magnetic reversal. The magnetic field of Sirban 3 experienced complete reversal while it was being observed by the Sukkula. This rare event has interchanged the position of the planet's magnetic poles. Fortunately, it was all recorded by the sensor of the ship providing our scientists with a lot of valuable data. Good for you. 2 tonnia maksais päivittää noin kaikki. 2 tonnia ei juuri mitään. 2 tonnia ei tunnu juuri missään. Mä veikkaan, että noin faktionit pysyy nyt kyllä ihan niinku huolessa. Mä oon laittanut faktionit piiloon tosta. Korkein luotto. Korkein luotto nyt siihen niin, että faktionit pysyy aisoissa. Jossain vaiheessa mä voin sit vihdoinkin jakaa nääkin sit omaks sektorikseen tästä näin. Avaa mulle taas lisää mahdollisuuksia. Observator Tard. Subspace sensoreita. Tai space disruptoreita. Tai fysiikkaleveä. Tää on face disruptoreita sitten. Tuo noita strategisia resurssejakin on tullut. Sukkula Persepolis! Tuo on kyllä tyylikkäästi nimetty sukkula, jos ei muuta. Ragerian United Sons ja Resetti Confederation non-aggression pointilla. Nää liikuttelee, halinalleet liikuttelee niinku tota... Construction complete. Military shippejä täällä meikäläisalueella. Jätkät oikeesti. Tarkoittaa sitä, että tarvii lisää niininen class battleshipia. System survey complete. Joku planeetta. Tuossa voisi periaatteessa mä voisin tehdä ihan vetää niinku kotiinpäin ja laittaa tuolle nimeksi vaikka... Anomaly found.
Se ei ole 57 vaan. Tää voisi sit vaikka olla niinku... Taas joku kuvernööri kuoli. Anomaly found. Tää voi olla ruskea Santa Prime meikäläisen kotihuurien kunniaksi. Construction complete. Kuka kuoli? Triplitin kuvernööri. Judas McPetturilla ei ole nyt mitään duunia, niin Judas McPetturi voi olla trippi. Se on kyllä taas ehkä aiheuttaa pieniä ongelmia niiden itsenäisyyshakujen kanssa. Jos toi numero 3 nousee tosta noin, niin sehän nousi just äsken 1. Vaikka. Amazingly, while conducting survey in 47111, the crew of the Batula picked up several life signs coming from the asteroid. Therapist Beconi with large burrowing worm-like elitivores in the rock, which be riddled with funnel tunnels. These unique life forms are somewhat adapted to life in the coldness of space. Ei oo koivuhakaa alueen. Mä enimmäkseen täytän näitä mun omia vantaa huudeja täällä vielä. System survey complete. Kun löytää jonkun kaukaisimman kämäplaneetan täältä, niin siitä tulee korso kyllä sitten. Ships upgraded. Taas kämäsiä sivilisaatioita löytyy. Kattokaa nyt näitä vitun halin alle, kun ne koittaa levitä tänne. Orma Federation, vois olla ihan jees. Sitten vois pumpata tikkurilalle ja keravalle vähän resursseja. Halinalleet on punaisia, joo. Ei oo, ne ei kuulu meidän bileisiin ollenkaan. System survey complete. Se rupee kohta olemaan taas tommonen 10 000 fliitti tossa valmiina. Niinku toimiva. Mä pelkäsin vähän, että tää välttämättä toimisi silleen, että mä pelaan tätä vaan 2 tunnin sykleissä tätä peliä, mut kyllä se nyt, mä väittäisin, että loppupeleissä on toiminut niinku. Miks toi vaatii influenceja? Vähän pelkäsin, että tää ei välttämättä toimi niinku tämmösenä 2 tunnin pätkinä, mut kyllä tää niinku, mä väittäisin, että enemmän tai vähemmän tää on kyllä toiminut. Tyhjiä paikkoja voi rakentaa vaikka hydrofoniikkaa lisää.
Miten kauan menee ennen kuin tuo uusi hajonnallepufferi vaan katoaa niiden ekspansionismineen? Et en mä usko, että ne niinku näitä rullaa tästä kuitenkaan hirveän heittämällä. Et kun mä oon kasvattanut tätä meidän no, superior edelleen, noin resetit ja dekatanitkin on edelleen overwhelming, mutta meillä on non-aggression pakti, tai joo, meillä on non-aggression pakti. Eli periaatteessa niiden ei pitäisi teoriassa ainakaan ruveta yhtäkkiä rullaa meitä kuoliaksi, mutta ei niistikin tiedä. Ehkä ne vaan jossain vaiheessa päättää, että nyt loppu noin vantaalaiset pellet tuolta. Juu, tiedetään. Toinen construction ship on tuolla. Vittu mikä reitti. Eikö tosta voisi, eikö Dogekista voisi mennä suoraan tonne noin, pitää kiertää tuolta niinku. Du-du-du-du-du. Construction complete. Siellä toisella puolella galaksia riehutaan. Ei liity meihin. Meidän ei tarvii välittää siitä asiasta. Poistelen tästä lähietäisyydeltä nyt eka, ettei tuu mitään semmoista hirveätä sumppua tohon. Construction complete. Ai saatana, eikö mun mikään näköistä puolustusarmeijaa Neipeli Primella? Varmaan veikkaisin, että pikkuhiljaa rupeaa löytyä kaikki nämä rodut, mitä täällä on niin kuin tarjottavana tällä pelillä. Että niin, sinne voisi laittaa, mutta ruskeaseksi maksaa kuitenkin aika paljon se edikti. Niin 127, ei se ole sen arvosta. Kyllä se niin kuin ruskean santa kasvaa siitä ja itsekseen. Ei mulla niin paljon löysää tuota influenssia nyt, että voisi ruveta heittelemään sitä niin kuin mennäkseni tossa. Tää on kaiken mennä omalla painollansa eteenpäin. Vaan koitetaan saada tää uusi halinalle bufferi tähän näin valmiiksi. Täällä ei ole kuvernööriä, satana. Kukaan ei ole available. Se on halpa. Jei, sait duunin, koska olit halpa. Onneksi olkoon. Tuo on varmaan hyvä fiilis. Research complete. Impulse thrustereita. Jäs, jäs. Tuo voisi olla vittu viimeinen virhe. These robotic work units are perfect for menial labor tasks. They are hardworking and capable of following simple vocal instructions, but should not be expected to climb stairs. En ole lähes tohon ansaa vielä. Mä tiedän, että yksi niistä helvetin vaihtoehdosta on se, että noin voi jossain vaiheessa päättää flipata noin kaikki populaatiot. Tai siis tulee joku vitun robotti-itsenäisyyssota, tai niin kuin jotain haluu itsenäisyyden, ja sit vittu mennään.
mä en halua olla itse osallinen siihen. Totta meneekin paljon. Noitten ylläpitämiseen. Poistaa pari sieltä. Aika pitkälti joo, roboteista tulee Gethe. Gethiton on ihan hyvä vertauskuva tohon noin. Nyt rupee pikkuhiljaa rupee valuu. Vaalit ois taas. Olisiko siellä vihdoinkin jotain parempiakin vaihtoehtoja kuin noin. Slavereita tai off-world minereita. Easy leading. Eikö tää ole aika vanha kaveri? 123-vuotias joo. Sekin kuolee varmaan ihan just. Forum Federation. Ai voi, kohta tulee taas kuolemia. Kyllä ette saanut munan päältä edelleenkään itsenäisyyttä. Ettekä tuu saamaan. Kato, Triplitissä on tippunut. Kato, mähän sanoin, että pikkuhiljaa rupee ymmärtää. Ships upgraded. Construction complete. Niitten on paljon parempi hengata vaan meidän kanssa. Mun suuri suunnitelma alkaa pikkuhiljaa toteutua. Penttilät on taivutettu. Penttilät on taivutettu nelinpelin robottin, ei robotti vaan nyrkin alle. Quantum missileet. Kaikki missileet ja torpedot kuulostaa hyvältä kyllä. Mä en oikein tiedä, pitäisikö mun vaan purkaa toi mun non-aggression pactin noitten Reset Administrationin kanssa. Niin, yksi rotu me ollaan pyyhitty pois maailmankartalta. Penttilät on nyt niinku... Ne on superior, mutta ne ei oo overwhelming. Meillä on non-aggression pacti. Jos mä rikkosin ton meidän non-aggression pactin, niin... This cannot bode well for our future diplomacy. I agree. Ruskea sanotaan, tuli paljon armeijaa. Solarpaneeleita. Spatcheportteja. Ei kolonishippejä, Jesus Christ. Voitto on lähellä, joo. Judas MacPetturi kuoli. Triplitin kuvernööri. Rest in peace Judas MacPetturi. Ei kyllä ikinä niinku siis nomen est omen ei ollut tällä kertaa, että vaikka mä nimesin sen Judas MacPetturiksi, niin se silti teki niinku duuninsa niinku pitikin. Se ei lähtenyt vetelemään mitään omia fiilereitä ympäriinsä vaan.
Tää on just, tää on se, tää on siis tää Resetti Confederation kanssa, mä purin sen non-aggression pactin, koska niinku halinalleen mä en varmaan ikinä tuu niinku jäksemään, mutta tähän jonkinnäköinen diili noitten halinalleen kanssa, mutta ton Resetti Administrationin kanssa mä voisin periaatteessa vielä saada ehkä jotain aikaakin. Teoriassa, ehkä. Kinda sorta. Niin, siis tossa on kolme eri. Fleet power is equivalent, eli niillä on about 15 tonnista varmaan tuota fleet poweria. Naval capacity is superior compared to ours. Ja sit on niinku vielä erikseen toi technology level is equivalent. Mä veikkaan, että me ollaan kyllä aika tasaisia, niillä voi olla vaan vähän enemmän sitä niinku heittää populaa rajalle, niin sanotusti. Sitä onko vieläkään viittä populaa? Ei. Kohta. Kohta! Tähän meidän jotain keksii tekemistä tälle tota First Murder Death Kill -laivastolle. Mitä vittu? Yhtäkkiä taas Triplitissä omat isoillaan. Veikkaan, että ne ei tykännyt tosta. Ne ei varmaan tykännyt siitä, että se niitten kuvernöör kuoli. Häpinne plus 10. Mä tiedän, että on toi niin hyvä. Sitten 27. Mulla on kyllä aika paljon tota. Se yhtäkkiä pompsahti taas. Kymmenen vuoden ajan. Pakit. Pistetään Tripliteille vähän propagandaa radioihin soimaan. Construction complete. Kyllä niissä on kuitenkin kaikissa noissa maailmoissa on jo noi tota laivastot tai maajoukot sun muut. Tripliitin radiossa se on nyt nelipelipodcasti, kyllä. Sieltä tulee nelipelipodcasteja repeatillä vaan tällä hetkellä. Kuoliks täältä? Kuoli. Jumalaat. Research complete. Base disruptors. Ihan niinku yleisesti construction time -5%. Joo, mäkin levinny, mut niin on myös halinallet levinny ja resetit levinny, että täällä on tapahtunut vaikka minkä näköistä leviämistä. Kaikki ei ole suinkaan ollut positiivista leviämistä. Tuo ei vaikuta hyvältä. Sen pitää olla aina näette just ongelma mestojen kuvernööri, ketkä kuolee viikon välein.
Mä saan sen tää ihmiskuvernööri sen tilalla. Ongelmalähiöt. Aika mystistä, että oikeesti nää ongelmalähiöt ei oo Kerava ja Tikkurilla tässä vaiheessa, vaan se on noin vitun penttilät. Penttilät on niitä ongelmalähiöt. Kerava ja Tikkurilla menee ihan niinku fine. Everything is fine. Olisiko tää jotain superfiksua? 14, ei, 11, ei. Quantum Missiles. Engineering. Tää on lisää armoria. Vaan toi maksaa. Se myös tuottaisi yhden influenssen. Fuck it. Taas tuhlataan kaikki nämä vaivalla kerätyt influenssit täältä. Onks mulla muka 3 Frontier Outpostia? Missä mulla on muka Frontier Outposteja? Hyvä kysymys. Miksi ei nyt voi etsiä vaan tälleen? Tyhmää. Oho, Ragerian Unified Suns on vähän kans kyllä imennyt tosta niinku populaan itseensä. Me ei vaan oikein pystytä kasvamaan. Niin, katos vaan. Se on toi. Toi logo Foldorassa kans ja tuo Rotanemissa. Unohdin, että se näyttää tuolta toi. Ei kyllä taas tapahdu mitään. Sitten täällä jotkut toiset kasvaa kans halinalleen yhteyteen ton. Nää vaan levii täältä edelleen. Materiaali on taas tusti liikaa. Nyt oikein... Tekis niin mieli haastaa Riitaa noille, kun ne on edelleenkin naval kapasiteetilta ja teknologialta tälläkin. Nyt ne niin nousi vielä teknologiassakin superioriksi. Eiks mä rikkonut toi jo? Construction complete. Onko se onkaan sit, niin siitä ei varmaan mennyt sitä 10 vuotta vielä. Aika varmaan, että rikoin sen non-aggression pactiin.
Construction complete. Oho, rikos mun vahingossa hallinnalleen kanssa. En. Eikö joo? Oops! Aika pelimiesmovi. No onneksi kuitenkin ne vielä kohtuullut. Mut mä voi... Nyt ne ei enää suostu tekee mun kanssa. Sitä. Ihan vitun kiva. Welp. Construction complete. Mulla oli tarkoitus purkaa se tämän Resetin administrationin kanssa eikä hallinnalleen kanssa. No, katsotaan miten käy. Kyllä lähestytään tässä niinku lopun aikoja jo muutenkin. Jos se loppu nyt sit tulee halinalleen syleilyssä, niin... Jee, me saatiin uusi liideri, mutta tää liideri on edelleen separatisti. Meet the new boss, same as the old boss. Aika pitkälti. Mitähän ei nyt oikeastaan niinku tapahdu? Kaan mitään hirveän mielenkiintoista on tapahdu tällä hetkellä. En tulissa on ruvennut nousee taas asiat isoilleen. Tätä vauhtia mä en ikinä pysty laittamaan mitenkään noit niinku... Mistä me maksaa niin paljon sen ihan vittu sama. Why can't you assholes just be happy for me? Research complete. X-ray laserit kuulostaa hyvältä. Miksi mä vois niinku olla tuolla silleen, niinku tuolla ois noit sellanen pikkupaskiaisia ja paljon mitä mä vois siis tumpata tonne sitten. Tei, mun pitää muuten olla täällä niinku isoimpien kainalossa ja sit vielä noitte vitu Vorlonien naapurissa. Ja niinku tasateemme nyt taas nallekarkit tänään. Mikä vittu teet vaivaa.
Stop being dicks. Construction complete. Tää teillekin vähän nelipelipodcasteja soimaan sinne, niin ehkä te osaatte olla. Construction complete. Construction complete. Kuka tällä kertaa? Nelipeli Priming Governor. Onks tässä... Ei, vaan toi... Sitten on niinku siis yleisesti me... Ei. Taisi olla sitten vaan ylimääräinen liideri sitten. Tämä vaikuttaa siltä. Construction complete. Et ollut tarpeeksi mielenkiintoinen. Ei ollut sektorinkaan. Sektoreissa on kyllä kaikki. Sektorikuvernööritkin on hallussa. Se oli joku niistä työttömistä kuvernaattoreista todennäköisesti. Ainoa vaihtoehto. Ja tää ei ole vieläkään mun alueella. Älytöntä. Pitäisikö mun laajentuu tonne päin ja sit jakaa noistakin taas oma vitun sektori sitten. Jos mä menisin tyyliin tähän näin, niin sit saisi hyvän tommosen niinku brup, mut sit mä oon taas melkein niinku kyrvässä kiinni näistä porloneissa, jos mä vedän sen sinne päin. Tuo olisi kuitenkin ihan 22 kokoinen Continental World tuolla. Mikä voisi olla ihan niinku validi laajentumissuunta. En tiiä, mut kyllä noi penttilät on ihan omilla planeetoillansa, mä oon niitä siirrynyt mihinkään. Penttiläthän oli ihan oma rotunsa, niin en mä usko, että ne on totta tunkinut itseänsä semmosiin paikkoihin, missä ne halus olla. Kato, yksi fakti on hävinnyt kokonaan. Pentulasta hävinnyt rebelit kokonaan. Pitäisikö mun tännekin laittaa sit vähän tota suppressata mediaa? Se näytti toimivan niin hyvin. Ehkä mä jossain vaiheessa saan vielä tuhottua ne kaikki faktionit sieltä. One can only hope. Voidaan flexata vaan tota löydettyä pro-influenceja. Niin siinä mielessä, että jos ne tykkää elää eri planeetoilla, niin sitten vois rakentaa niitten colonishippeja, mutta... Pakko sanoa, että mä en kyllä tykkää ajatuksesta siitä, että mä jakaisin tätä penttiläsyöpää pitkin galaksiin. Construction complete. Se ei kuulosta hirveän hyvältä idealta näistä. Research complete. Military station damage plus 10. Kaikki onnistuu loppupeleissä lahjomalla, kun tarpeeksi vaan laittaa rahaa menemään. Rahaa ja influenssia menemään vaan. Sinne meni Vantaalle aika paljon mineraaleja, mitä ne voi leksailla. Pitäisiköhän sitä taas jatkaa matkaa niin sanotusti. Jos mä rakennan.
oikeastaan. Jota havaittavissa. Se on vaan kato osa tätä, kun mä koitan saada noita penttilöitä sulautumaan tähän mun valtakuntaani. Pitää antaa niille vähän löysää. Mä en sä toi vieläkään mun alueella. Research complete. Battleship assembly yards. Construction complete. Mm-hmm. On se kumma, ettei tuolla tuhansien valovuosien päässä nähdä ihan samoin kuin pääplaneetalla. Niille ei ole soitettu tarpeeksi nelipelipodcastia siellä. Terse Patrick. Mikä puhui? Colonjuger Mozambique. Miksi on kaikki jotain niinku... hyvin tota... Afrikka-painotteisiin nämä alukset kyllä. Tonne voisi laittaa taas lisää. Oho. Känselyäksä? Ei. Näin kun nyt siitä vahingossa sit tuli. Rested Confederation ja Commonwealth Uldor. Missä vitussa on edes Commonwealth of Uldor? Joo, kyllä mä ajattelin, että niin kuin lainan tätä Vantaata edelleen tohon noin sitten. Tuo uusi kolonni voi olla sitten niinku... Vahingossa melkein. Laitoin sille joku tyhmän nimen. Tästä tulee nyt tää Corsa Prime. Corsa Prime! Uskee sanota, että Primein voi siis keikata tähän niin kuin Vantaa-sektoria aika pitkälti. Ja mä ajattelin, että mä saan taas vähän lisää.
itseään pelivaraa siitä. Niin, mä vähän kattelin kyllä sitäkin, että toivottavasti se ei levii liikaa tuon. Noihin Vorloneihin. En tii, kohta nähdään mitä mieltä Vorlonit on. Ei niitä kiinnosta mikään meikäläisen embassa kyllä niinku pätkääkään. Ne ei pidä meitä juuri minään. -52. Dismissive. Ei hirveästi. We have no interest in continuing communications. Colony established. You're all fucks given. Ei kai siihen mitään teknologiaa tarvii siihen embassiin, mutta niitä ei vaan oikeesti niinku kiinnosta vittuakaan. Neuvotella meidän kanssa yhtään mistään. Mikä tuottaa niin vitusti miinusta? Union wishes to declare war against Ragerian United Sons. Miks mä haluaisin? Okei, eli ei oo ees noita suurlähetystöä enää. Ragerianit ja Kormat Union. Missä on vittu Kormat Union? Toi vitun pikkupaska haluaa. Älkää sekoittako mua vittu teidän sotiin niinku ollenkaan. Nope. I don't want no part of this. Nope. Kansi olla varovainen niitten Vorlonien kanssa. Näytä siltä, että mä oon super varovan niitten kanssa. Lojalisti, pitäisikö muut supporttaa sitä lojalistia? Mä supporttaan sitä lojalistia. Saatais ehkä pitkästä aikaa. Haruna Sato has been elected as supreme overlord of the nelinpeli Saibatsu. Ei, nyt meillä on taas pitkästä aikaa. Pitkästä aikaa meillä on supreme overlordi. Jäi. Se haluaa olla off-world minori. Sehän voisi olla, että jopa tulla vielä suoritettua toi, sen edikti. Koska nyt on ruveta rakentelemaan tonne noin. Valta on saatu takaisin.
oikeus on voittanut taas. Fallen Empire saa passive towards other pieces until relations drop below 75. Jos meidän relationship on tällä hetkellä ja kuinka paljon se tippuu, jos me ruvetaan hieromaan niiden aluetta. 58. Trade deal. Vois mä antaa teille, jos mä annan teille mineraaleja niinku saman tien. Jos mä annan teille vaikka niinku joku neljän vittu 5 000 ja sitten te ette anna mulle teorias mitään. Ne voi ainakaan star chartteja. Jos mä vaan annan teille vaan. Construction complete. Gift. I will give you a gift of credits. Olkaa hyvä. Niitä ei kiinnostanut vittuakaan. God fucking damn it! Life's gonna suck when you grow up. Jesus. Ragerian United Sons Vassalized United Lothendra Mandate. Elikkä taas Ragerianit kasvaa taas tuolla. Okei. Okay. Allied Kroll Stars entered into a defensive pact with Xabilos Terra Regime. Okei, okay, kaikki rupee pikkuhiljaa kuumottaa toi Ragerian United Sons tuolla. Ymmärrän kyllä niinku mistä syystä. Mites tota Halinalle toi? Saasko mä sen non-aggression pakti takas jossain vaiheessa? Ei. Mitäs mä garantian ne, että Indu se maksaa. Se maksaa kyllä influenssia. Saatais pikkuhiljaa. Ah, fuck it. No. No! Kyse, kato, välillä ei se perseen nuolentaa ole, vaan se on niinku strategisesti. Mulla on niin, kato, niin paljon ylimääräistä lätää laittaa tuolta. Toi orbitaali voisi olla aika seksitaamassa. Voi vähän paukutella henkseleitä ja laittaa tuonne, kato vaan massiin silleen niinku. Make it rain on them warlons. Sit ne ei ehkä syö meitä. Lähetä armeija tuho Halinalle. Näet sä nää vittu kuinka isot nää Halinallet on tässä näin. Ne on overwhelming. Superior. Jei, mandaatti tuli täyteen. Vittu, kohta on taas maksimit. Maksimi-influenssit. Kylläpä siellä nyt hierotaan paljon diilejä. Mm.
kummalla armeija niinisi. Niillä on jotain vitun halinalle shippeja. And they mean to do me harm, todennäköisesti. Tuo on kyllä makkiatava, tuo on mun oma tota... What? Alien pets. Se kuulostaa super käytännölliseltä. These docile non-sentient creatures can easily be domesticated and their friendly demeanor and appealing looks would make them popular as pets and companions. Xenophiles value them highly and proudly present them in their rule. The benefits they yield tend to be so significant that empires go to war simply to acquire key strategic resources that they cannot trade for peacefully. Oli varmaan, se on varmaan aika montakin anomalia tutkimatta. Mä myös vähän skippailin niitä koko aika. Mut varmaan on helpompi löytää sen tossa situation login kautta. Tää vaan täällä. Taas mä voisin taas myös ruveta investigeittamaan näitä syprakseja jossain vaiheessa. Onks mulla yhtään noin hyvää scientistia noissa shipeissä? Ainakin mua science shipeissä nyt ei ollenkaan liinoit lippeet. Joo, tää Harlan Owens on kyllä niinku tota... death chance 65% kuukaudessa. Se on kyllä sinnitellyt tuolla niinku siis oikein huolella. Sitäs vitusta mä sen... Tuolla on toi yks salavageointi, mut se ei meikäläisen alueella enää. Kyllä se on tietääkseni ihan ihminen on, mutta mä oon saanut aika paljon nyt niitä leaderi-upgradeja näille, että leaderit on tota pidempi-ikäisiä. Se on siitä aika pitkälti saanut hyvin sitä pitkää ikää. Tuolla. Se on 45% riskikiveä kai kasvulliksi. Muun muassa ihan vitusti safkaa kyllä jo, että teoriassa mun ei kannattaisi enää päivitellä noita. Mä oisin jopa vaihella noita jostain muuks. Kun esimerkiksi Virtual Combat Arena. On mulla jotain semmosia edektejäkin vissiin, että mä saan niitä pidempi ikäisiä noista liidereistä, jos mä haluun. Ei oo taida olla vaan, ne ei oo päällä kyllä tällä hetkellä sen puolella. Nää kaikki rupee olla jotain vittu 117-vuotiaita ja 102-vuotiaita ja 100 miljoonan vuotiaita. Social welfare programs ihan niinku yleisesti nostais happinessiin.
energy credit -2% ja mineraaleja. Mä tienaan molempia ihan vitusti tällä hetkellä. On niinku mitään semmosia. Vielä. Unique topology of Hian too neatly devised the planet into innumerable distinct biomes, microclimates that interact only in subtle ways, seemingly engineered to sustain neighboring climes. Science officer Muhammad al-Balghir strongly suspects advanced terraforming technical work, few clues remain recognizable itself. It affects however remain plainly visible. Siisti. Ala vasemmalle. What? Eikö se on tuo vitu resetti? Construction complete. Resetit levii taas. Resetit oikeesti. Mä tuntuu vaan, jos mä haastan riitaa noiden resettien kanssa, niin sikään huonosti. Edelleenkin overwhelming. Niitten kanssa mulla on sentään se non-aggression pakti. Halinalleen kanssa mulla ei enää sitäkään. This is not okay. Ootko ne vetää jotain superhyvää diiliä? Kukaan ei halua tehdä hyviä diilejä. Kukaan ei halua hieroa hyviä diilejä. Ikeet porukkaa. Why you don't wanna do the deal? Spin the wheel. Make the deal. Olisi hyvää diiliä tarjolla. Olisi paljon krediittejä tarjolla. Taas on krediitit tapissa. Tää on huonosti suunniteltu tää mun systeemi. Mä pelästyin, ettei kuoli, mutta ei sentään. Research complete. Research complete. No vaikka reilkane ja mainot. Frontier Clinic. Tai trooppisia maailmoja. Se, mä en voi enää antaa noille omille sektoreillekaan, kun sektoritkin on jo niin täys. Ja tuolla taas jommassa jossain noista penttilöissä muista tuli taas.
giganttinen skeletooni. Situation log updated. Skill 2. Tässä on lisää skilliä. Sitten voisi mennä tutkimaan jättimäisiä skeleton warrioreita. Skeleton warriors. Mä voisin rakentaa terraforming station. Research complete. Jotkut näistä kun roikkuu aika saatana kauan täällä, mutta... on kiva, että tuo niinku, näyttäisi, että se on tuossa mun alueella, mutta ei se oikeasti ole, kun se on toki sitten tuolla. We have discovered an abandoned solar... Siellä on taas semmoinen solar ship. Saatiin taas lisää tietoa siitä. Didukka. 52. Se voi käydä huonosti. Toivottavasti se nyt kuolla. Se on meidän ainoa liikkuva. Jee, me tuotetaan alien petsejä. Täysin turha reissu. Ja musta pitää vaan vittu rakentaa lisää niinsiä kerta kun massia ja energiaa vaikka muille jakaa. Käytetään sitä sitten saatana armeijoiden ylläpitämiseen, saatana. Mites korsas menee? Korsas kova meininki. Research complete. No. Miks potkasin taas näyttää. Asteroid Ulimme 981 is pockmarked with craters from weapon blast and appears to have been used for target practice by someone. Mutti-duudaa. Simply fucking fascinating. Tuo lisää. Anamaleja. Construction complete.
Olisi kiva rakentaa noita Orbital Hydroponics Farmeja tuolla kanssa. Tämä ei oikein etene. Tämä vaan tuntuu, että kaikki me rodut. Okei, toki löytyy tommonen automaatio-shipyardi. Osaatko tehdä sitä? Et, koska sä et tarpeeksi hyvä vielä. You suck. What the fuck? Asteroid 8426 is emitting some form of radiation in controlled bursts. Is someone, something trying to communicate with us? At least no one got hurt. Research complete. Justista. Nyt sä voit mennä tutkii sitä projektia. Hyvä. Helvetin helvetti. Construction complete. Takana joku se on just tossa niinku tolleen tyhmästi. Special project complete. Unfortunately, the ancient facility broke down completely after it has been deemed beyond repair. It had on hand to build 3 advanced traders of unknown design. Wow. Näin se sitten kuinka vittu makeita aluksia mä sain sieltä. Wow. Tosi makeet. Kai te voitte liittyä mun fliittiin sitten. Sama patua. Construction complete. Situation log updated. Yay. Mitä mieltä fakti on nyt tästä asiasta? Fakti on nyt ihan ok. Meillä ei ole taas kyllä mitään tekemistä. Tämmönen hengaali jonnekin muualle. Kyllä sä oot nuukin taas aika tehokkaasti tullut tulleen niinku väärään aikaan tässä. Mä oikeesti niinku mä ootan epätoivoisesti, että jotain tapahtuisi täällä, että sais niinku jotain ees aikaan tän pitun striimin aikana.
Täällä ei vaan oikein tapahdu mitään. Research complete. Voisin laajentua vaikka vittuulakseni tonne noin. Ei se ole siitä kiinni, että mulla olisi aikaa, vaan se on siitä, että toi nauhoitus muuttuu kurpitsaksi niin kuin 2,5 tunnin jälkeen. Penttilän sisäisota on aika pitkälti keikattu tästä, että... niin. Mä oon... periaatteessa venataan, että endgame alkaa. Kuka kuoli? Fernanda Flores, 110-vuotiaan. Se voisi heittää tommosen 37-vuotiaan tilalle. Nää rupee elää ihan hyvää ikää nää dudet, mutta... dudet ja dudettaret. Miksei tuolla on? Research station. Krollit ja Leesakin teki koaliition. Ja resetit vaan levii. Ragerianit rupes integroimaan Leandroja. Vähän niinku mekin integroitiin Penttilät. Ei niitä resettiä ihan niin kätevästi vaan rullata tosta noin, koska nekin on edelleen huomattavasti tehokkaampia kuin me. Kaikki noi pikkukaverit on tuolla niinku toisella puolella galaksia. Ja sit kaikki nää isot kaverit on täällä. Pitäisköhän vähän... mä tiedän. Periaatteessa tekis mieli haastaa hallinnalle ja vähän riitaa. Koska mä niinku haluisin tän alueen tästä. Jos mä saisin tän alueen, niin mä olisin aika tyytyväinen. Ne on kyllä aika vitun superior verrattuna meikäläiseen. Research complete. Tässä myös vaan päivittää. Joudut aloittaa. Isojen poikien hiekkalaatikolta pelin, pienten poikien hiekkalaatikko oli jo täys. Ja mun pitäisi vasta päivittää kaikkia näitä aluksiakin aika pitkälti. Täällähän riittää taas uusia. Uusia näitä. Uutta teknologiaa. Se voisi tälleen niinku tähän loppuaikaan voisi vielä savescamittaa, koettaa mites kävisi, jos mä ahtasin vähän riitaa Halinalleen kanssa tästä välialueesta. Sitten tuo välialue voisi olla aika seksitoimassa. Seksitoimassa would be had. Sitä ne mun pitää päivittää.
laivasta. Heti kun ne yhdistyy eka. Se on jonkun verran sitä populaan sitten. Menee Keravalla päivittymässä. Ships upgraded. Ne on päivitty. Resetit tahtoo sotaan Krolleja vastaan. Mitä mieltä me ollaan Krolleista? United Kroll Planets. Ihan vitu sama vuoties. Ne haastaa sitten sodan Ragerian United Sunsia vastaan. Koska ne suojaa niinku noit. Kai mennään sitten resettien kanssa riehumaan tonne näitä vastaan. No, tää otetaan tää osaksi sitä saveskammaamista. Laitetaan laivastolle tekemistä. En mä halua olla osallinen tossa vitu clusterfuckissa. Mä haluan auttaa oman clusterfuckin, enkä olla osallinen teidän clusterfuckia. Mä ajattelin, että ne on niitä pikkukavereita vastaan, mutta tosiaan niillä pikkukavereilla on diili niiden isojen kavereiden kanssa, niin mä haluan liittyä siihen, niin kuin, siihen tsempaloihin, mä en halua liittyä ollenkaan. Not interested in that bullshit. Tää on loppunut jo aikoja sitten, jos taas ollut Iron Mania. Ships upgraded. Sitten olisi tullut joku kolme striimiä ja se olisi ollut sitten siinä, kun Alinalle olisi jyrännyt meikäläisen heittämällä. Niin, Alinallet. Declare war. Seed planets. Mitä planeettoja mä tosta niinku haluaisin? No niinku independent. Tässä rupeaa olemaan sitten näitä. Systeemejä etten mukaan. Ah.
vaikeaksi tää. Fallos planeetta. Tulee helvetin kokoinen vaarskore, että ei välttämättä tule ihan toimiin näin. Jos mä haluaisin niinku sulkea ton clusterfuckin tosta noin. Niin, tuossa tommonen cooli Warscore kosti 106. Haluatko resetti Confederation tulla öljyyn? We'll vote now. Oletko varma? Warscore kosti too damn high. Poistan noin lähempänä tuolla olevat. Ei sen saa itse päättää, mitä ne haluaisi tästä sodasta. Oskaan ne noita. Ei tarvi laittaa. Sähän oot ripulitornaadoa tekemässä, niin. Kyllä. Tässä mä otan Olimarin tuolta. Warscore olisi just 100. Resetit äänestäis kyllä. Vapaan. But why? Koska vittu... Fuck you Halinalle, et näyttä sitten minkälaisessa syövään te ootte rakentanut tähän meikäläisen huudeelle. That's why. Ei ne halunnut kuin yhden. Ne. Niille kelpas yksi planeetta. Jos mä otan niinku 10 planeettaa ja ne saa yhden, niille kelpas. Mun laivasto on Korsossa. Pitäisikö mennä sit vaan niinku aloittaa tuolta? Construction complete. Hostile fleet detected. Murder, death, kill. Hostile fleet engaged. Olisiko tälle fleetille keksii jotain tekemistä? Tämä on aika pieni fleetti, mutta... Hostile
hostile fleet engaged. Situation log updated. Hostile fleet engaged. Joo, kyllä se vähän tota. Station under attack. Se vähän imas kyllä kieltä. Oho, 9.1. Nyt tuli Alpha Centauri aika tyylikkäästi. Situation log updated. Hostile fleet detected. Situation log updated. Research complete. Station under attack. Evading hostile fleet. Hostile fleet engaged. Hostile fleet engaged. Situation log updated. Situation log updated. Hostile fleet engaged. Ollaan 3% voitolla. Tässä on tällä hetkellä 4% voitolla. Hostile fleet engaged. Science ship under attack. Station under attack. Evading hostile fleet. Vittujen kevät. Niin hyökkää kaikkien nuo pikkiä. Construction ship under attack. Hostile fleet engaged. Situation log updated. Station under attack. Evading hostile fleet. Oho. Science ship under attack. Hostile fleet engaged. Situation log updated. Hostile fleet engaged. Missä se oli se vitu? Miten läjä? Situation log updated. Construction ship under attack. Hostile fleet engaged. Science ship under attack. Situation log updated. Kaksitoista prosenttia voitolla. Nyt tulee vittu isot mahinat. Situation log updated. Tulee isoimmat mahinat. Hostile fleet engaged. Station under attack. Evading hostile fleet. Situation log updated. Hostile fleet engaged. Hostile fleet engaged. Situation log updated. Hostile fleet engaged. Situation log updated. Hostile fleet engaged. Hostile fleet engaged. Niin ne on snadeja aluksia, noin siniset. Pikku aluksia lentäneet. Situation log updated. Ootteko se nyt niinku yhdistäyty? Hostile fleet engaged. Hostile fleet engaged. Hostile fleet engaged. On 18% niinku voitolla. Tai me ollaan plussan puolella tai niin, jos ei muuta. Situation log updated.
Hyvä clusterfakki menossa. Hostile fleet detected. Evading hostile fleet. Hostile fleet engaged. Hostile fleet engaged. Hostile fleet detected. Hostile fleet detected. Aika hyvin tuota tippuu tuota meikäläisen porukkaakin tossa kyllä. Hostile fleet engaged. Situation log updated. Hostile fleet engaged. Planetary fortificationin viereen noin. Situation log updated. Situation log updated. Paras idea. Hostile fleet engaged. Evading hostile fleet. Hostile fleet engaged. Hostile fleet engaged. Hostile fleet engaged. Hostile fleet engaged. Situation log updated. Nah. Is not okay. Hostile fleet engaged. Situation log updated. Vittu, kaikki kuvernööritkin päättää kuolla just silloin, kun meillä on sota päällä. Ei oo yhtään admiralleja. Herp, derp, derp, derp. Strömsössä. Sano, mä kysyin, tekeis ne vitun resetit yhtään mitään. Onks teillä minkäännäköistä niinku... No, sentään... pari space battlea koettanut hoitaa. No, kuokaa nyt kaikki satana scientistiksi sitten. Silti
johdolla tässä niinku mukamassa. Hostile fleet engaged. Situation log updated. Seitsemäntoista % johdossa tässä sodassa. Hostile fleet detected. Hostile fleet detected. Hostile fleet detected. Hostile fleet engaged. Jesus. Hostile fleet detected. Hostile fleet detected. Hostile fleet detected. Hostile fleet. Hostile fleet detected. Hostile fleet detected. Station under attack. Hostile fleet engaged. Station under attack. Research complete. Station under attack. Hostile fleet engaged. Station under attack. Näyttäkää niille närhemunat. Ei toi ollut ehkä paras strategia tähän näin. No niin, nyt vähän tipahti toi Warscore. Hostile fleet detected. Ei ne voi, ne tuhos mun spaceportin, vähän vaikea rakentaa tuolla. Research complete. En oikein valjastanut niitä sotatehtaita tuotantoa. Tuntuu, että tulee aika pitkälti hänessä. Olisi pitänyt laittaa niitä vaan tuottaa niinku, mä olisin voinut teoriassa ehkä voittaakin tonne, jos mä olisin saman tien laittanut vaan kaikki noin spaceportit tuottamaan noita. Olisi pitänyt laittaa heti alussa. Ja sitten ehkä se, että mun ei tarvitse mennä niin syvälle tonne noitten huudeille haastautta riitaa. Kohta on 2.20 tossa lasissa, et periaatteessa. Niin. Maksimi fleet cappi täyteen sen jälkeen tota lisää vaan tulemaan. Ehkä sitä pitäisi koittaa. Ehkä sitä voisi koittaa seuraava kerralla taas. Pitää laittaa taas tää paketti, ettei tää nauhoitus hajo. Ei toi niinku yhtään mahdoton operaatio todennäköisesti oo. Ehkä, kinda, sorta. Jännä nähdä. Mä laitan tän kiinni. Niin, sinne voisi kyllä varmaan vähän kaiken näköisiä muitakin aluksia tunkee sinne väliin, ettei tuu vaan tommosia yhtiä clusterfuckeja, mutta se on se seuraava striimin ongelma sitten. Katsotaan miten kerkee ja vois taas kokeilla uutta strategiaa tohonkin. Welp, ei ollut niinku suunnitelmana haastaa noitten kanssa riitaa, mut ehkä siinä sit loppupeleissä käy taas näin. Se oli hyvä tämmönen konsepti. Proof of concept. Katsellaan sitten seuraavalla kerralla enemmän samaa settiä. Nelipeli kiittää, nelipeli kuittaa. Mänkää kattoo Summer Games Done Quickia. Siellä pelataan Super Mario Worldia. Siisti, bye!